Kyllä, pitäisi olla nyt. No niin, mikäli näin on, niin katsotaan, pistetään siksi aikaa tästä itse niin kanavan päälle, että näen, että näin tapahtuu. Mutta tosiaan tervetuloa, jep. Eli tervetuloa seuraamaan Rakettiliiga-liigan kierroksen 6 kamppailua luulisin, jossa Aids Monkeys kohtaa Anal Thunderin. Ja tosiaan Anal Thunderissa pelaa ja Rive, Krahit ja Burgmeister ja Aids Monkeysissa Verki, Rixhard ja DNM. Ja Anal Thunderi on siis tämän turnauksen johtava joukkue tällä hetkellä ja Aids Monkeys on tällä hetkellä viimeisenä, eli tässä on niinku kärjet vastakkain. Niin, ei ole ehkä se kirkkaimmat kärjet vastakkain, mutta... No, kirkkain ja vähemmän kirkkain. Niin. Varmaan lähtevät ihan tuota hetken päästä peliin jo, niin heitetään tässä suoraan vaan veikkaukset ilmaan. Mä voisin veikata vaikka, tai toivoa ja veikata Anal Thunderille 2-1 voi. Mä sanon sen 3-0, mä olisin sanonut samaa, mutta uskalla olla erilainen. Ja no niin. Sieltähän jannot hyökkii kentille. Kyllä, ja tämä on siinäkin mielessä mielenkiintoinen kamppailu, tai meidän molempien tällä selostamissa olevien kohdalta mielenkiintoinen kamppailu, koska Matiklaan ihan kamppailee tällä jälkipäässä, ei kärkipäässä, vaan jälkipäässä näiden Aids Monkeysin kanssa. Tuskin enää hirveän vahvasti pudotuspelipaikoista, ellei nyt ihan täysin 3-0 voittoja loppukautta ota. Sieltä heti Diarivo pistää aika pahan pallon tonne. Joo. Monkeysin maalille. Mä täytyy koko ajan muistella, että kumpi on kumpi väri. Mutta joo, Monkeysin maalille käytiin aika lähellä, mutta Verki sen sieltä torju. Diarivo pistää sen tuosta pientä ilmapalloa, mutta sen ei kukaan mene jatkaan. Krahit toimittaa palloa maalille. Taas ei jatka ja siellä haetaan vauhtia omasta päädystä. Palloja pyöritellä keskelle. Krahitsin sieltä nostaa tänne Aids Monkeysin päähän takaisin. Verki lähtee ylittämään keskialuetta. Pääsee maalialueelle saakka, mutta sieltä Dearive kokkaa laukauksen. Krahit koittaa siivota. DNM ajaa siitä pallon ali. Siitä kuitenkin ei taistele, vaan keilaa ja Krahit siitä korjaa pallon maaliin. Ja niin sanottu alimman pelaajan pieni erhe siinä. Olisi pitänyt vaan purkaa tuonne kulmaan esimerkiksi, eikä koittaa ottaa haltuun riskitilanne, ja Krahitin on helppo sitten läimätä maaliin, ja 1-0 johto on Anal Thunder. Eilen tosiaan Aids Monkeys uhosi, että heillä on tänään 2 peliä, ja molemmista tulisi 3-0 voitot taululle, ja siihen hiukan skeptisesti tuolla selostamassa suhtauduttiin. Kuitenkin miehet itse siihen tuntuvat vankasti uskovan. Nyt kuitenkin pommitetaan Aids Monkeysin maalia heti ensimmäiseen räsäkään vahvasti. Diarive ja Krahit ottanut heti niska lenkin apinasta. Ei ole mikään apina selässä ainakaan. No ei enää tässä vaiheessa turhaa. Turnausta pitäisi olla pojilla ainakaan. Joo, ei, siellä on kyllä parinen pistetty rikki parinkin kertaan. Joo, pallo pyörii nyt taas keskialueen puolella. Denen sitä vie maalille, mutta sen Krahit taas blokkaa. Aika tollasia läheltä laukausta torjuntoja on Krahit ottanut tossa maalin edessä, ettei turhaan ottanut etäisyyttä. Nyt sieltä tulee aika vaarallinen pallo tämän maalin kulmalla, mutta sitten kaikki mankit lähtee takaisinpäin. Pallo pyörii kulmassa, siinä Rixhard. Denin Diarive saa sen pallon poistettua siihen toiseen kulmaan. Siellä Denin saa sitten pidettyä edelleen, siellä ei tule maalipaikkaa. Rixhard ei saa purettua. Saa Verki. Ei oikeastaan. Pallo edelleen pyörii. No nyt se pyörii tänne keskialueen puolelle. Kovasti. Tässä nyt on tämmöistä kulmissa pyörittelyä ollut. Ei ole niin vauhdikasta peliä, kun ehkä yleensä on Anal Thunderin tuttu näkeen aika semmoista niin sanotusti kovaa ja korkeutta. Eikä oikeastaan edes päädystä päätyy, vaan lähinnä vaan toiseen päätyy. Oho, nyt pääsee kyllä Aids Monkeys pistään paha laukauksen, mutta Diarive on siellä maalilla kyllä palappaana ja torjuu sen aika helpon näköisesti kuitenkin. Päästään taas toiseen päähän. Pyöritään kulmassa jälleen kerran. Sieltä kuitenkin
lähtee, niin saa sen pallon tuonne vietyä. Nyt tulee korkeata on maalille, kuitenkin sinne ei Verki lähde sen lentää, vaan ottaa pallon mieluummin haltuun ja pistää toiselta puolelle syötön. Rikshard on aivan liian myöhään tässä. DNM kuitenkin pitää pallon hyökkäysalueella. Derviltä aika vaarallinen purku. Kuitenkin laukauksen torjuu Krahit, sitten loppujen puhuttaa kolmannen torjuntaan, mutta tässä on Dervillä kaksi torjuntaa ja Krahitilla jo kolme, eli kyllä Aichmankin sen laukauksia saanut yhtä monta aikaan kuin Analthander, että sikäli ei ole kyllä ihan täys hallinta kummallakaan joukkueella. Joo, vähän yllättävänkin hidasta peliä on. Tästä ohi lentoa koko ajan, tai ohi hyppyä ja lentoa vähän niin kuin molemmilta. Tässä varmaan vähän jotenkin tärisee kädet. Kuitenkin niin tärkeä kärkien kamppailu kyseessä, niin vähän tärisee kädet molemmilla joukkoilla vielä. Aha, siinä Verki. Koittiko ajella maalivahtia vai mikä siinä ajatus? Pallosta ohi suoraan maalille. Nyt Rikshardilla yksilö suoritus, joka kuitenkin kilpistyy tuohon Krahitin purkuun. Verki tuo palloa keskialueelle. Krahit kääntää sen tämmöinen puolittaiseen laukaukseen, joka kuitenkin pysähtyy Rikshardiin, mutta pallo jää pyörimään edelleen sinne, sen krahittaa uudelleen haltuun. Nyt pistää aika laakalaukauksen tänne. Kuitenkaan menee. Tää on just tämmöstä peliä, mitä Venkeläinen pystyy telostamaan, kun on liian nopea tempo. Derby saa sinne aika vapaan paikan, mutta Verki kerkee just väliin. Mennään toiseen päähän. Kerkeekö tässä vielä Mankis yrittämään tasoitusta? Tää on aika vähän maaleja. No, odotin paljon enemmän maaleja tähän erään. Joo. Mankin peruttelee aika pahasti aina noissa palloissa, missä voisi vielä vähän koittaa vääntää väki sitten takas tonne maalille, missä olisi jopa pelaajakin odottamassa. Sieltä tulee niitti. Krahit niittää 90 kun jäljellä 2-0 on pelin, elikkä tämä ensimmäinen erä näyttäisi kääntyvän sitten kuitenkin lopulta Analthanderin voitoksi. Joo, tuskin sitä enää tasoihin. Joo, Dearive ei ole sanonut näihin kahteen maaliin minkäännäköistä osaa eikä arpaa. Hän on vain kolme laukoista ja kaksi torjuntaa, eli tutkapari ihan samalla lailla toiminut, että Urppisen sijaan toisin noista syötti noista maaleista. Dearivelta vielä vaarallisen näköinen kupi, mutta aika herkeä loppu ja pallo osuu maahan, ja näin 1-0 johtoon menee Analthander ensimmäisen erän jälkeen. Joo, aika tasan meni laukaukset tuossa lopussa. Analthander sai vielä pari laukausta enemmän ja voitti laukaukset 7-5. En tiedä mitä muuta tosta sanois, aika semmoista rikkonaista ja jännittyneen oloista peliä. Jospa se sitä aukeaa. Niin, ehkä se sitten tosta loppua kohden näytti Analthanderilla pikkuhiljaa urut aukeavan ja kaikki karsta saatiin rööreistä ulos. Siellä kuitenkin Wurfmeister esittelee omanlaisia liikkeitä. Pallo pyörii tuolla Mankissin puolella, siihen ei oikein kellään kiire. Denim kuitenkin ehkä beittaa tahallaan tänne kaksi pelaajaa ja jatkaa siitä kulmaa ja tekee sieltä pienestä kulmasta maaliin. Kato, hieno beittaus, tuossa beittaa kaksi pelaajaa lähelle, ohittaa heidät, odottaa sitten sieltä, no sieltä itse pukkaa häntä perseeseen ja sieltä lähtee tää kuuluisa laukaus. Lasketaan. Tyylipistä tai jaeta edelleenkään. Ei. Lähinnä maalisyöttö ja torjuntapisteet. Verki pistää sieltä heti toisen säkin. Muutama sekunti kerettiin pelata ensimmäisen jälkeen, kun Verki pistää jo 2-0 pelin. Että ehkä se vaatii tämmösen pienen herättelyn, mikä toi ensimmäinen erä sitten oli. Että Aichmankis heräsi tähän peliin ja lähtee tavoittelemaan nyt se voittoa vielä. Mettäkö herääkö herääkö Analthander? Joo, hekin on hiukan ehkä unisen olosia, vaikka äsken tekivät kaksi maalia, niin aika paljon enemmän maaleja heiltä on totuttu näkemään. Nyt Krahit lähtee nostaa hyökkäystä tonne. Toiseen päätyy ohittaa DNM tyylikkäästi. Rikshardia ei ohita kuitenkaan palloja pyöriin kulmaan. Rikshard jatkaa tänne keskialueelle. Wurfmeister pistää paluupostia. Siellä on molemmat Järvi ja Wurppe seinällä. Kumpikaan ei pallon osu. Wurppe säätää ja sählää. Niin tekee myös Aichmankis kolme backpassia, meneekö omaan maaliin? Ei aivan, siinä olisi kyllä ollut tämän kauden finest moment, kun viime hetkellä ne pelastavat, että en kyllä tämmöstä kolmen backpassin omaan maaliin muista nähneeni ikinä. Joo, ei. Vieläkään nähty.
Ei nyt varmaan kovin moni muukaan. Piruista taas toiseen suuntaan, mutta sieltä kuitenkin Dearivesen selvittää. Nyt taas hidastetaan, pelin tempo hidastui aivan täysin ton kolmen backpassin jälkeen. Siinä meni vähän lusikka ja soppa sekasi. No, mut sieltä kuitenkin päästään taas myllyttään tänne Anal Thunderin päätyyn. Onko siinä minkäännäköistä purkua näköpiirissä? Aika heikolta näyttää. Saako tosta Derive? Saa keskialueelle ainakin pallon. DNM sitä kuljettelee mukavassa omaan päähän, mutta antaa kuitenkin lopulta verkin ottaa sen kosketuksen. Nyt DNM lähtee tänne kulmaan, mistä hänen nähty olevan erittäin vaarallinen. Krahit kuitenkin nollaa neunelmat ja pistää pallon kulman kautta tullut takaisin keskialueelle. Wurppe menee valmiiksi jotain kärkkymään ohi siitä pallosta. Krahit hakee tuossa keskeltä tämmöstä uutta yritystä kulmaan. Onnistuu, mutta Verki pistää heti takaisin. Taas on tämmöstä hyvin repaleista peliä, mutta Verki laittaa tyylikkään Aerialin tuolta. Kuitenkin Dearive ehtii kurkkaa. Dearive pallo on uudelleen. Syöttää sen Wurpelle. Ja Wurpen maalihanat ei vaan aukea. Ne on kyllä tiukassa. Ehkä jotain CRC:tä pitäisi miehetä ostaa, niin saataisiin ne maalihannat jo pikkuhiljaa auki. Hyvä kuljetus, ilmakuljetus Verkiltä. Dearive sen kuitenkin torjuu, menee kuitenkin pallosta myöhemmin. Ehkä se on taktiikkaa, kuljettaa lähes maalille pallon, ei kuitenkaan aivan. Tulee toiseen päätyyn. Pallosta taistellaan, Denin pistää hyvän pallon maalille, sen kuitenkin Dearive heitä selvittää. Verki tuo pallon takas kulmaan, aika vähän kavereita, hyvin kaukaa lähtee Rixard tuohon palloon eikä ehdi pistää sitä, vaikka hyvällä paikalla pallo jää. DNM yrittää siellä kikkailla seinältä, ei onnistu. Toisessa päässä Derve saa laukauksen aika, mutta Verki aika helposti sen torjuu. Ja nyt on vaarallisen näköinen tilanne, ja sieltä ottaa Nathander kavennusmaali, miten se käy? Ilmataistelu, jonka jälkeen sitten pari ohilentoa, DNM ailee ohi pallosta ja Kupe tekee jotain kolmen pisteen käännöstä siihen perään. Kai pistää yksinkertaisesti siitä pallon maaliin sitten. On se kumma, kun ei tuolla Wurpelle saada sitä maalia, vaikka ei ole kyllä aika hyvin paikkoihin päässyt, mutta aina sinne on sattunut joku väliin. Nyt tulee backpass DNMltä. Siihen seuraavaksi Derive kerkee väliin. Saako pallon toimittua maalille? Saa! Siitä kolme pelaajaa ohi. Krahit saa uuden yrityksen, ottaa pallon haltuun. Ei kuitenkaan pysty kolmen pelaajan muuria sieltä maalilta ohittamaan. Wurppe lähtee nostamaan uutta hyökkäystä, nostaa sen tuon keskialueelle, josta sitten Verki sanoo tattisi ja ottaa pallon matkaa. Aika mielenkiintoisen syötön antoi siihen Rixhard ristikulmaan. Pistää siitä myös Krahitin ristikulmaan. Verki toimittaa palloa toiseen päätyyn. Jotenkin palataan, nyt on vaarallisen näköistä ja Rixhard pistää sen sitä omiin. Toi kyllä Rixhardina ollut vaikea. On, ja sanotaan, että kyllä tässä on niin kuin vähän tämmöstä osoittaa niinku, että tossakin ehkä näytti siltä, että aika helppo, että ei se niin kova laukaus ollut, että se olisi ollut aika helppo rauhassa purkaa tonne kulmaan tosta. Siinä ehkä vähän tulee paniikkia. Otetaan se kosketus ennen kuin se oli pakko ottaa. Peli on 2-2, eli tästäkin saatiin aika mielenkiintoinen erä, vaikka toisen tai tottakai enemmän töitä tässä on tässä edes tehnyt vieläkin Aitsmankis, koska äsken tekivät oman maalin muun muassa. Nyt Rixhard pääsee kuitenkin kuittaamaan tuon maalin tästä Lärimaan kautta ja siirtämään Mankin uudelleen johtoon 3-2. Mulla on muuten chattia päällä. Toivotaan, ettei sinne tullut mitään kommenttejakaan. No tänne on tullut, no siitä ensimmäisestä tilanteesta Rixhardia vähän kommentoitu, että Rixhard on liian maalin nälkäinen. Joo, no oli näköjään äskenkin aika maalin nälkäinen. Joo. Pitää paikkansa. Oliko se kolmen backpassin tilanne myös Mankissin joukkoilla vai? Kyllä. Ja siinähän oli se viimeinen koski ja siinä oli Rixhard muistaakseni. Noniin. Eli koittaako Rixhard tässä nyt ottaa tätä oman maalin tekijä viittää? Nyt DNM pääsee kyllä herkuttelemaan sieltä 4-2 maalin. Kun mitä Krahi tekee sillä maalin? Jäätyy kyllä ihan koira täysin. Uusti on ollut loppu ehkä. Joo, vanha kunnon backflippi. Kyllä. Vähän varkain pääsee DNM siitä sitten ilmaiseksi pistämään pallon säkkiin. Ja 4-2 johdossa Aitsmankin sitten toisen kerran ihan viimeisellä sekunnilla väittäisin, että tässä nähdään
Tähän nähdään 2-1 tulos jompaan kumpaan suuntaan. Tiedä. Ice Monkeys näyttää kyllä aika vahvalta tällä hetkellä sen ensimmäisen erän jälkeen. Maaleja tulee molempiin päihin. Viukun hihnalta. Joo. Ja toisaalta myös Arnold Thunder näyttää aika heikolta. No joo, se on ehkä... Täytyy sanoa, että enemmänkin voidaan sanoa, että Arnold Thunder näyttää heikolta kuin Ice Monkeys vahvalta. Että kyllä tässä nyt sen verran on totuttu enemmän näkeen DRVltä ja Kahitilta kuin tässä nyt, mitä tänään nähdään. Että ei tutkat on jäänyt pois päältä tänään, ei tutkaparilla niin kuin homma hanskassa. Joo, ja ehkä sitä myötä sinne vielä avautuu tuo peli paremmin tuonne Ice Monkeys sillekin. Niin. Joo, jotenkin tuntuu, että siinä missä Burgmeister on yleensä ollut semmonen aika puolustava rooli, niin tänään hän on hyvin nostanut puolustuslinjaa. Ehkä siinä on tietty, ollaan sarjataulukossa jo niin hyvissä, niin on hiukan annettu vastuuta, että jos saatais se parinen rikkimiehelle, niin on annettu enemmän hyökkäysvastuuta sitten tähän peliin. Se voi olla ihan tietoinen valinta. Olisi se kuitenkin ehkä, uskon, että he kuitenkin koittaa voiton tästä matsista saada, niin saas nähdä, onko tässä erässä taas purkanut paikka tuolla puolustuslinjalla enimmäkseen. Niin. Sieltä aika liruttaen koittaa kai ujuttaa pallon maalin. Sen DNM kuitenkin selvittää. Tässä Krahit lähtee nostamaan korkeita tuohon keskelle, menee sen itse, lentää kuitenkin ohi. Sitä purkamaan DNM, purkaa seinään, sitten Verki jatkaa ja DNM. Nyt on kyllä aika korkealla kaikki, ei olekaan Krahit on kerännyt jo tonne alas. Ja pyöritään kulmassa, kerkeekö siihen ensimmäisenä Wurppe, ei uskalla mennä, tekee jotain omia kevätjuhliliikkeitä siellä. Ja Krahit pistää kaukaa laukaukseen, sen ohjaa vissiin DNM, koska lopulla maalin mielestä yläkulmaa. Sieltä omalta alueelta lähtee ja... Rixard. Toinen oma maali. Oliko vai vasta toinen? Vasta toinen. No niin, eli ei tässä ole vielä mitkä ennätykset kuitenkaan siis millään tavalla niinku uhattuna. Meinaatko, että teikäläistä alkaa jo vähän pelottaa tuon ennätykset? Kyllä, mä ajattelin, että niinku, tässä kuitenkin meikäläinen sai aika paljon duunia paiskoa siinä pelissä, että 3 omaa saatiin. Että... Oliko niitä edes 3? Olihan niitä. Taisi niitä olla 3. Täytyy jonkun verran nostaa hattua, jos se joku tällä turnauksella tällä kaudella vielä rikkoo sen ennätyksen. Tai eikö sano niin, että ne tuli samaan erään vielä? Ei, kaikki 3 ei tullut. Kaksi tuli samaan erään. Mutta joo, tässä nyt Arnold Thunder meni tosiaan 1-0 johtoon ja olisi tästä matsista nyt, jos näihin lukemiin jäädään, niin viemässä sen 2-1 voiton. Chatin puolella ihmetellen, että monesko erää, niin 3. erä ja 1-1 tilanne. Erä. Jep. Sanotaan, että odotan kyllä vielä lisää maaleja tähän erään, että sen verran on ollut repaleista ja toisaalta kyllä taitoakin on kentällä, että kyllä niitä maaleja pitäisi tulla. No sieltä heti ei tukkaan, osu tolppaa Verkin pinchi DNM pallosta ohi. Järve lähtee nostamaan aika hyvällä tahdilla tuolta ohittamus Rixhardin, mutta siellä ei ole taas toisella puolella vetäjää niin sanotusti. Wurppe siellä kovasti tekee myyden työtä, josko joskus pääsis maalipaikoille. Miksi ei mennyt tuossa äsken hakemaan tuota palloa ja koti maaliin eteen, jos haluaa näitä maaleja tehdä. Ja sieltä DRV laittaa tyylikkään verran, mutta Verkiseen kerkee kuitenkin. Wurppe nostaa maalille, DNM nostaa pois maalilta, Verki pudottaa vaan kulmaan. Siellä säädetään. Keskellä pallon Wurppe taktisesti ohittaa pallon ja Rixhardin merkki tuon pallon ristikulmaan. Sieltä sen Krahit tuotan keskialueen hujakoille, josta palautetaan. Oi, nyt Wurppe tekee maalin, mutta tekee sen valitettavasti omaan päähän. Maali kuin maali, mutta taisi olla silti miehen ensimmäinen. Pisteitä tästä ei kuitenkaan jaeta. Eikä hyvä ihminen lukemaan. Peli jatkuu yhdessä ja... Oi nyt! Ei! Ei saa Wurppe nousemaan laukaista, että olisi kuitannut oman maalin saman tien. Nytkö? Ei! Vieläkin pallo pyörii siellä kulmassa. Kyllä tässä koitetaan sitä kovasti hakea sitä onnistumista Wurppelle. Sinne se jää pyörimään. Saako? Ei saa ihan kaikkea. Kukattua. Takaisin maaliin päin.
nyt Järvi lähtee nostamaan sitä maalille. Meneekö suoraan? Meneehän se. 2-1 johtoon siirtyy taas Anna Thunder. Jos ehkä ollut Wurpella paikka varastaa tää maali, jos se kääntyy. Sitten vielä kerätä saamaan sen merkin. Ja siihen olisi joutunut ajaa. No joo, oli tietty kääntynyt jo kokonaan takaisinpäin siinä kohtaa, kun laukaus lähti. Aloituksesta Verki vie pallon kulmaan, saa sieltä aika hyvän syötön. Rahitkin helposti sen purkaa, koska ei sen tullut. Siellä haetaan jotain kuviota, siellä on itse kukin vähän sekaisin siitä. Dörvi nostaa keskelle tämmöisen taistelupallon. Ensimmäisen siihen, siitä menee ohi ensimmäisen Rikshard. Rahit jälkitilanteesta purkaa tuon vedon. Pallo jää pomppimaan melkoista tipperiä sinne. Edelleen laidasta laitaan. Sieltä Wurppe varmaan käy seinästä avaamassa hyökkäyksen, saa siihen vaan keskialueelle saakka pallo. Nyt putoo vaarallisesti. Ja Verki korjaa pallon tästä ilmasta maaliin. Aika jännittävä erä tässä, mennään nyt vuorotahtiin. No joo. Oli hyvä sieltä tuon luku Verkiltä, että sai tuon pompun vielä kiinni ja pidettyä rimaalla. Joo, ja jos jollain tavalla tuntuu, että nyt tässä on niinku menty, pistetty seuraava vaihde silmään tässä pelissä. Nyt noin bottomcorin pelaajat alkaa pikkuhiljaa jäädä kyyn. He ei oikein enää hirveästi pysty kontribuoimaan, kun tuota palloa lennetään sen verran enemmän. Tai ainakin osutaan niille lennoille. Niin jotenkin tuntuu, että pikkuhiljaa on feidannut niinku DNM ja Wurpen kosketukset jollain määrin tässä palloissa. Että sitä oikeastaan tuolla pompottelee aika korkealla nuo lentäjäsmiehet. Joo. Siinä lentää lentäjäsmiehistä DNM ohi pallosta. Tuodaan pallo jälleen keskellä. Krahitottaa myös Verkin siitä ohi mennä pois. DNM koittaa palauttaa. Krahit palauttaa. Ja palauttaa palautuksen. Pallo pyörii ja mennään varmaan jatkoajalle. Siltä se vähän vaikuttaisi kyllä. Jännittävä päätös tälle ottelulle. Sieltä Verki lähtee heti, ja nyt lähtee Wurppe yksin läpi. Ja ei vaan jäätyy kädet siinä kesken kuljetuksen ja kuljettaa pallon tolppaan. Siinä on toisaalta kyllä myös maalivahti aika hyvin sijoittunut. Aika vaikea siitä, jos tosta vauhdista ei ole boostia nostaa enää yli. Joo, varsinkin myötäpalloa. Jep. Krahit koittaa jotain pientä kikkaa siellä, mutta siellä on luettu sanakirjasta kohdalta ilmaveivi hyvin tarkasti, mitä se tarkoittaa. Onko se Pasi Nurmisen vai mikä Granlundi? Ilma baby. En tiedä, siellä saattaa olla molemmat merkitykset siinä sanakirjassa, mitä siellä oli luettu, koska loppujen lopuksi kyllä päättyi semmoisen Pasi Nurmisen ilma baby, se kuljetus. Oi, nyt Järviltä vaarallinen pallo tuohon maalille. Rikshard kuitenkin sen jatkaa tämän kulmaan. Burgmeister-pallosta ohi DNMstä. Sivelee herkästi sitä palloa siinä. Kukkaa oman keskityksensä vähän tuonne seunalle. Toisaalta pallo pysyy kuitenkin hyökkäysalueella vielä. Verkisen kukkaa vielä keskelle. Sieltä Wurppe ohi. Pallo ei kuitenkaan myös maaliin. Krahit ottaa rauhassa haltuun. Pallo jää pyörimään. Nyt vaaralliset. Wurppe pääsee nostamaan tuonne keskialueelle. Järve ei sen syöttä kuitenkaan ihan kerkee. Mutta ei. Ei mitään muttia. Verki selvittää tilanteen, mikä ikään kuin vahingossa syntyy siinä. Nyt Rikshard vetää aika kovan tuolta seinältä, mutta se menee hiukan yläkulmasta ohitte. Keskialueella pallo on Verki. Mennään poikittain. Wurppe pistää löysän tuohon keskelle, sieltä saadaan laukaus. Ja vähän törmäillään maalissa, aika vaikea tilanne, mutta Krahit kuitenkin kerkee torjumaan. Menee siinä DNM:ää päin ja ohi pallosta. Pallo palautetaan tuohon Anathanderin päätyyn. Dearive lentää syystä tai toisesta ohi jatkopallostaan. Se tekee Wurppe, ottaa oikein kondominohuen kosketuksen. Dearive pistää pienen backpassin tuonne hyökkäyssuuntaan. Niitä on harvemmin nähty. Tää onko olla hirviä hermostuneisuutta tässä pelissä? On joo. Joo, ja äsken tuolla lyhyellä kenttäneellä esimerkiksi siellä 5 autoa esimerkiksi pyörimässä vaan. Siellä kaikki 3 taas. Joo, että taas oltiin samalla neljänneksellä, oli 5 autoa pelistä. Selkeästi Wurppeen nyt jätetty tonne alemmas. Oli siellä DRVV alla. Tai vähän vaarallisemmin, ettei se kai jostain nukkaan edes mennä.
Wright pääsee nostamaan keskialueelle, sieltä vaarallinen tilanne Rikshardin kanssa kuitenkin palloon samaan aikaan Dearive. Rikshard on päästetty pompusta pistään sisään. Nyt tapahtuu yhtä sun toista, siellä on backflippiä ja kaiken näköistä huonoa vetoa maalilla. Verki saa sieltä näköjään juglerin kaiken keskellä. Dearive purkaa hyvin, siihen kuitenkin Rikshard ehti ensin. Ja Dearive ihmettelee, että mites tämä nyt näin meni siellä seinällä. Oi oi oi, nyt Rikshard laittaa... Mitähän siinä oikein tapahtuu? Mies tulee jostain ihan taivaista sen palloon vai? Ei jaa, kävi vaan seinällä. Tulee sitten tuolta kyllä ihan peruslaukaus tuonne yläriman alapuolelle. Ja näin se vaan Ice Monkeys ottaa tästä 2-1 jo voiton tästä ottelusta. Ja näin ollen siirtyy Vatiklaanista pienelle karkumatkalle ennen illan ottelua. Joo. Ice Monkeys 2 ja Anult Hunter 1. Varmaan kello on sen verran, että me vedetään striimi poikki ja käydään lämmittelemässä pari peliä suoraan. Näin me tehdään. Jees, eli 8:00 olisi seuraavaa peliä tarjolla. Jes. Ei muuta kuin kiitos ja anteeksi jälleen kerran. Jep, jep, tschi.